Hei, minä olen Sirpa Kärkkäinen. Opetan Italiaa Helsingin aikuisopistossa. Italiaa voi meillä opiskella alkeista C-tasolle saakka. Syksyllä 2016 halusin osallistua omien opiskelijoideni kanssa START-projektiin. Mutta miten me osallistumme? Ratkaisuksi tuli yhteinen verkkosivu, jota olemme käyttäneet opiskelijoidemme kanssa. Sen nimi on Kokkaa ja opiskele Italiaa. Tässä näkyy tuo verkkosivu Facebookissa. Aluksi päätimme lähteä sille linjalle, että minä itse kokeilen reseptejä niistä ruokalajeista, jota oppilaat haluavat oppia valmistamaan. Ensimmäiseksi ruokalajiksi tulikin tiramisu. Ja tässä näkyy Google-formilla valmistamani harjoitus opiskelijoille. He voivat harjoitella harjoituksen avulla artikkeleiden käyttöä, ja kuten näkyy, myös kääntämistä. Kun koko harjoituksen on tehnyt, saa lopuksi palkinnoksi itse reseptin. Tällainen harjoitusmuoto ei ollut oppilaista kuitenkaan kaikista mieluisin. Joku heistä totesi, että tämä oli hauska, mutta monet kokevat harjoituksen hankalaksi ja mutkikkaaksi käyttää. Niinpä paremmaksi tavaksi tehdä näitä harjoituksia osoittautui tämän tyyppinen harjoittelu. Tässä harjoituksessa nimetään italiaksi erilaisia hedelmiä. Harjoituksen tekee houkuttelevammaksi kuvitus sekä yksinkertainen, selkeä taitto. On valittava vain 2 muodosta oikea. Syy, miksi tällainen harjoitusmalli oli oppilaille mieluisampi, oli opettajalle yllätys. Suurin osa käyttää älypuhelimellaan näitä harjoituksia. Kun itse teen nämä työt tietokoneella, en voinut tulla moista ajatelleeksikaan. Mutta tämän tyylinen harjoitusmalli tuntui heistä hyvältä ja käyttökelpoiselta. Yllätykseksi tuli myös se, että omien kurssiopiskelijoiden lisäksi näille kaikille avoimille verkkosivuille on osallistunut Italian opiskelijoilta myös muualtakin. Opettajan kannalta työ on ollut mielenkiintoista ja antoisaa, mutta vienyt myös aika lailla aikaa. Lisää työtä voisi tehdä loputtomiin, sillä opiskelijat ovat toivoneet ainakin 10 uutta ruokalajia ja kasvien, maustekasvien ja viinien nimiä. Parasta tässä tavassa opiskella Italiaa on se, että materiaalit jäävät verkkoon, ovat sieltä kaikkien käytettävissä ja yhä uusien kurssien hyödynnettävissä.